Näyttääkö kovin epätoivoiselta? No, ainakin meillä on taustapeili. Eli, niin kuin näette, mulla on vähän ehkä niin kuin silmän alla jotain tummaa. Se tarkoittaa sitä, että on tullut innokkaasti pelattua Elite Dangerous-peliä, ja kun sukulaisetkin jo pyytelee lisää näitä näin niin kuin pelivideoita, niin mikä ettei. Voisin näyttää muutaman jutun tästä. Eli kyseinen peli, Elite Dangerous, eli T4, jos sitä nimeä haluaa käyttää, on juuri niin kuin jouluksi ilmestynyt peli, joka aika vahvasti pohjaa todella vanhoihin peleihin. Eli vuonna 1984 on ilmestynyt Elite-niminen avaruuspeli. Eli, ja siitä on lähdetty kehittämään eteenpäin. Tämä kyseinen Elite Dangerous, pistetään muuta frapsi päälle, noin. Elite Dangerous niin pohjautuu Frontier Elite 2 ja Elite 3 First Encounters peleihin. Ja tää on ihan suora kopio niistä. Täällä on maailmankaikkeus on ihan täysin sama kuin kakkosessa ja kolmosessa. Pelattavuus on vähän ehkä enemmän ykkösen kaltaista enemmän, eli lennellään ympäri tähtijärjestelmää niin kuin moninkertaisella valon nopeudella. Ja niin kuin mätellään vastustajia. Tämä ei ole aivan hardcore realistinen samalla tavalla kuin kakkonen ja kolmonen oli, mutta se ei nyt yhtään niin kuin haittaa. Lisäksi tämä on ainoastaan nettipeli. Eli tässä on niin kuin yksinpelinä löytyy nykyään vain harjoittelutehtäviä. Niillä oli yksinpeli, mutta tiputti sen pois. Eli nyt jos haluat pelata tosissaan tätä näin, niin nyt tässä maailmankaikkeudessa on tällä hetkellä niin kuin tuhansia muita pelaajia todennäköisesti samaan aikaan linjoilla. Tai no, mä tässä aamulla pelailen, niin täällä välttämättä hirveän montaa pelaajaa on. Mutta, eli ei ole erillistä aluetta, missä sä voit pelkästään tielokoneen vastustajia vastaan pelata. Ellei sitten pelaa niin kuin yhdessä kavereiden kanssa. Mutta ne on semmosia ominaisuuksia, mitä ehkä jatkossa niin tullaan käymään läpi. Mulla on tässä Eagle. Tää on tosiaan niin kuin kevyt hävittäjä. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on aika hieno tää virtuaaliohjaamo. Eli tää on nimenomaan suunniteltu Oculus Riftille. Tää koko peli on kuulemma aika hienon näköinen. Mä pelaan sitä ohjaimella sen takia, että tässä on useampi tatti, mistä toisesta mä liikutan päätä. Ja toisesta sitten pystyy alusta ohjaamaan ja D-padillä hoitaan ton energian siirron. Eli me ollaan tällä hetkellä niin kuin Imperiumin rajamaailmoissa. Täällä on ollut sotaa. Eli huonosti menee, nimittäin keisarikunnassa on keisari tehnyt jännät, eli se on julistanut poikansa perinnöttömäksi, susta ei tule uutta keisaria, ja on itse samaan aikaan kuolemansairas. Hienoa. Eli tässä pelissä on eräänlainen metajuoni. Federaation puolella taas on niinku amiraalin ja presidentin välillä niinku jonkinlaista nokkapokkaa. Ja tämä jonkin verran ilmeisesti näihin uutisiin voi myös pelaajat vaikuttaa. Eli niin kuin esimerkiksi tämä paikka, missä mä oon viime aikoina mätellyt, Durius, on yksi paikka, mihin tämä niin kuin Vanna B-keisari on halunnut hyökätä, Petraeus. Ja niin mä oon tehnyt palkkasoturihommaa yksinkertaisesti siitä syystä, että siitä saa aika hyvin niin kuin rahaa tässä pelissä. Mutta roolejahan tässä on ihan valtavasti, että sun täytyy itse keksiä se, mitä sä haluat tehdä. Mä haluan löytöretkeillä. Täällä on 400 miljardia tähtijärjestelmää tässä pelissä, niin siellä on hetken aikaa tutkittava. Me ollaan nyt avaruustukikohdassa. Mun mättämiseen tarkoitettu alus mä oon ilmatteeksi saanut. Kaikki tukijat sai, jotka Kickstarterissa tuki, niin myös vähän lisäoptioita. Mulla on Cobra 3, niin tämä on mun pääalus. Sitten me voitaisiin mennä lähteä seuraavaksi hakemaan. Se on tallissa. Ja aluksen tosiaan niin kuin fittaaminen ja järjestely, niin erilaisia laitteita löytyy aika paljon. Niissä on paino, taso, kuinka hyviä ne on. Täällä nyt ei näköjään saa parempaa lossapitojärjestelmää. Ja painorajoissa olisi pysyttävä. Ja mitä enemmän lataa mukaan, niin sitä pienempi toi etäisyys on, mihin tää voi tehdä niinku madonreikä hyppy. Jees, eli
nyt alkuun on tylsää ja katseltavaa, koska lähden käymään tuossa noin Turiuksessa. Hakemaan sieltä palkkion. Ja siinä itse asiassa pelaaja joutuukin vartin verran ajelemaan. 300 000 valosekuntia on tää järjestelmä hyppypisteestä. Päädytään, joten niin hetken aikaa kestää ajella. Eli tää ei aivan ole niin kuin hätäisten ihmisten peli. Tietyt ominaisuudet vielä niin aika paljon aikaa. Nyt me ollaan täällä tukikohdasta, missä oltiin. Tää lentää, tää alus yleensä niin kuin pyrkii menemään siihen suuntaan, mihin tota noin nokka näyttää, mutta se voi kulkea pois. Tuossa on tottia. Eli tässä on niinku kaksi tämmöistä päänäyttöä, löytyy katsoa vähän sivuille. Löytyy mun tiedot, paljon mulla on rahaa, mitä kaikkea mä oon tehnyt. Ja joskus kaikki on tullut kokeiltua. Paitsi kaivostoimintaa sitten vaan peittotestissä kokeilin. Järjestelmiä löytyy. Näille voi määritellä tärkeysjärjestykset, aseet. Rahtia nyt tässä aluksessa ei ole. Voi pistää vaikka valot päälle. Mut me ollaan nyt menossa tuonne Duriukseen. Ja tää on nyt se tähtikartta, missä niinku se suunnistaminen hoidetaan. Duriuksen järjestelmä, mihin me mennään. Tää on trinääri järjestelmä, eli siellä on niinku useampi tähti. Ja sitten niinku sen takia on niinku tää sotatoimialue on niinku aika kaukana. Toinen merkki tarkoittaa sitä, että siellä on jotain tehtävää meille, eli Fourier Retreatiin ollaan menossa. Ensiksi täytyy madon reikä generaattorilla siirtyä tonne noin. Sinne välietapin kautta. Tässä itse asiassa voi lentää niinku tähtijärjestelmästä toiseen, siis tällä kierrautumisajolla. Siinä kestää useita tunteja. Nopein keino on tietysti madon reikä generaattorilla. Taas renkaat ylös ja sitten voi tallella manoreikägeneraattoria. Ja se on aika jännä, että tässä tosiaan niin kuin voi tosiaan. Mun täytyy jossain vaiheessa tehdä se, että lennän ihan maasta Alpha Centauriin, niin tällä näin kierrotuissa, jolla useampi tunti siinä menee, varmaan yksi iltapäivä tulee pahan tehtyä, niin manoreikägeneraattorilla niin se kestää hetken aikaa. Mennään kierrautumisajosta, laitetaan tuo madonreikän generaattori ja sitten niin hypätään tuonne Mitraan ja sieltä sitten puhutaan. Bensaa on. Ja nämä on aika komeita nämä animaatiot välillä tosiaan. Tuo trapsipalvelu tarkistettu. Toimimaan se oli vaan niin piirissä tuon overlay. Aika paljon löytyy avaruudesta tuntematonta ja sitä saa palkkioita niin tutkimalla näitä näin tähtiä muun muassa. Joo, tön tuntematon signaalipaikka. Nää on niin satunnaiskohtaamisia. Eli tätä signaalipaikasta voi löytyä melkein mitä vaan, riippuen vähän järjestelmästä ja paikasta, mistä se löytyy. Mutta että me voitaisiin mennä tutkimaan sitä niin. Sitten kun on niin alle 1000 kilometriä, niin mä kytken täältä näppäimistöstä tuon kierrautumisajon pois päältä. Vasemmassa näytössä itse asiassa näkyy tuo etäisyys ja sitten nopeus. Ja molempien pitäisi olla tuossa sinisellä alueella, että se onnistuu ilman, että tulee rakennevaurioita, niin siirtyminen normaaliin avaruuteen. Tämä itse asiassa muistuttaa ihan oikeita NASAn suunnitelmia, sitä hyperajosta tämä superkruisen kierroutumisajo ja se on aika jäänyt. Eli kakkossa ja kolmossa mentiin tarkasti alin
alle valon nopeutta. Et siinä vaan nopeutettiin aikaa, että niillä oli aikakoneet aluksessa. Onko se nyt sitten se loogisempaa kuin tämmöinen näin niin monta kertaa valon nopeutta lujemmin lentää? Se on megametriä eli 1000 kilometriä. No. Otetaan 3. Keltainen tarkoittaa sitä, että ne ei ole ihan normaaleja. Skannan sintonia siinä lukee, että se on clean, eli se ei, sitä ei haeta mistään rikoksista. Mutta nyt se rupesi skannailemaan mua. Tämä on vähän epäilyttävää käytöstä. Mä otan esiin niin kuin, sitä harmittaa, kun mulla ei ole rahtia mukana. Katsotaas nyt ihan oikeesti, mikä toi on miehiä. Juhana Jaaks. Tukijat sai, jotka Kickstarter-projekteja tuki, niin ne sai nimetä tänne erilaisia ihmisiä. Ja jonkin verran suomalaisia nimiä. No niin, eli nyt huomattiin, että mä skannasin ton, niin se on 1600, niin tän tyypin toi bounty. Eli siitä on, se on tehnyt rikoksia jossain päin galaksia ja siitä maksetaan palkkia. Siitä tuli sakkoja ja näin poliisin valvo. Välillä se on sillä, että sulla ei periaatteessa ole lupa niin kuin ampua. Mun päällä on toi tykkitorni ja nää on konekiväärit. Tekee parempaa vaurioa, mitä lähempänä on. Ilmeisesti joku ei pelintekijöille kertonut, että tavaruudessa ei ole. Noin, eli 1600 saatiin rahaa siitä, että nyt tuhottiin tuo piraattiin. Toki täytyy muuten skannata tuo Juhana jääksi. Eli tuossa noin tutkassa näkyy kolmiona ne alukset, jotka on niinku avannut tykkiporttinsa. Katsotaas nyt. 9600. Sehän on suuri. Ja tässä voi myös tähdätä eri järjestelmiin ja me tietenkin ei voi päästä karkuun mitään hyperajoon. Vähän isompi alus kuin Cobra. Tykkitorniin pisti vähän eri toimintamuoto. Tässä on pieniä pukeja. Vähän hiomaton. Enemmänkin 90-luvun tyylillä tehty tää peli. Pelaajaa ei pidetä yksinkertaisesti kädestä kiinni. Se on täysin selkeää tässä pelissä, niin kuin ei sitä luulla pidettykään. Itse osaat kaikki opetella. Mutta kysyttiin koulussa, että mikä tässä on juonena. No, ei voi oikein sanoa sitä ideaa, että sä voit leikkiä piraattia tai palkkiometsästäjä, niin kuin mä juuri tähän tällä hetkellä teen. Tai vaikka te löytöretkeilijää tai reilistä kauppiasta. Vasemmassa näytössä nyt, että tästä ei ole peinen takia rohkaisen juonsa.
kyllä nämä lähtee pois sitten, kun ne toteaa, että ne pärjää. Riippuen vähän tasosta toi niin novi, ettei nyt hirveen hyvä. Tyypit, jotka on eliittiä, niin nyt pitää sitten aika hyvää hankkia. Ne lentää yleensä aika isoja kelpoja, ja on aika isoja vaikeita sitten. Noin. Harrastettua sensori etsii sen, niin sen kohteen sitten, että missä se on tehnyt rikoksia, niin periaatteessa joutuu niin ympäri avaruutta menemään. Onneksi täällä on aika lailla eri osapuolta. Kolme suurta pelaajaa tässä galaksissa on toi Federaatio, pääkaupunki on maapallo. Sitten Akhernarissa on Imperiumi. Itseasiassa täytyy lähteä, kun mä sain lentoluvan sinne just taakse. Ja sitten Allianssi, mikä on semmonen itsenäisten vaimojen liitto eräällä tavalla. Ja tämä on tähti. Ja tätä itseasiassa pystyy pelaamaan bensaa skuuppaamaan, eli imemään. Sitten tässä käytiin noin. Ja lämpöä tulee, eli ei kannata ihan turhan lähelle mennä tähtiin. No, ehkä me ei nyt tarvita. Tuossa olisi taas yksi niin kuin takaksi signaalia, missä voisi olla jotain. Siellä voi olla melkein mitä vaan, mutta oltiin tonne menossa. Noustaan korkeammalle kiertoralle ja lähdetään sitten suuntaamaan. Eli niin kuin näkyy, niin toi aluksen moottorin teho, tämä kierautumisajo, niin se riippuu ihan tasan tarkkaan siitä, että kuinka lähellä ollaan jotain massaa. Jos ollaan liian lähellä, niin ei pysty kyttämään sitä moottoria. Mutta että nyt kun mennään poispäin auringosta, niin se tietysti niin kerää taas tehoja huomattavasti paremmin. Tähtien välisessä avaruudessa voi lentää sellainen. Mä olen lentänyt joskus 5-7000 kertaista valonnopeutta. Koska ne täytyy aika kunnolla rikkoa luonnonlakeja, että ylipäätään pääsisi mihinkään avaruudessa. Ja tässä niin kestää noin vartti. Pääsitte seuraamaan tässä näet, mitä mä yleensä teen pitkillä lennoilla.